Siinä olisi nämä ristopeturi odottamassa kunnostusta. Tuossa on tuommoinen kuva tästä kyseisestä veturista. Niin oppilaat, Valkeakosken ammattioppilaitoksen maalauslinjan oppilaat aloittaa maalauksen keväällä 2010. Kolmessa osassa vuosina 2010-2012. Että iso vetotin kyllä on ja ei myö hirveä kauan Tampereella oltu. Keskustas käppäiltiin ja haettiin Heseestä ruuat ja silleen niin. Pitää tosiaan jotain juotavaa vähän käydä ottamassa tuolta. Vähän kuuma meinaa edelleen, mutta tässä kun ilta vähitellen tulee, niin se lämpö vähän viilenee sitten taas. Jees. Olisi tosiaan voinut tänä äsken kuvata tämän, mutta enpä kekannut silloin tulla tätä kuvaamaan, kun ennen kuin mentiin Tampereelle. Niin tulinpa nyt kuvaamaan, niin siinä on takana tuo paikka, niin se on Akaanportin yritystalo näyttäisi olevat. Tulee nyt vähän uutta videomatskua täältä Toijalasta päin, kun ei ole ennen en ole nimittäin koskaan käynyt. Juu, nyt jos lähtis ostaa jotain juomista, niin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä Toijalan ABC:ltä jälleen.